Moi, ja toivottavasti kaikille kuuluu hyvää. Tällä viikolla tosiaan ei tuu koko pitkää vlogia. Syy on se, että on kesä, on lämmintä ja mä en saanut aikaiseksi. Eli tulee tämmönen lyhyt kuulumispäivitys liittyen tohon meidän elämään ulkomailla. Eli lyhyesti muutettiin vuosi sitten asumaan Latviaan mun avovaimon opintojen takia. Ja oon siitä välillä tännekin päivitellyt. Ja nytten tosiaan yksi vuosi mennyt. Palattiin Suomeen viettämään kesää. Ja ihan lyhyet päivitykset, että miten meni. Ja lyhyesti, ihan hemmetin hyvin. Ei niinku mitään ongelmaa missään. Kaikki on sujunut täysin smoothisti. Asuminen sujunut hyvin, meillä on ollut hyvä kämppä, meillä on ollut hyvä vuokraemäntä, kaikki on sujunut niinku ihan tip-top. Ihmisiin tutustuminen, ollaan saatu paikallisia kavereita, ollaan tutustuttu ihmisiin siellä sun täällä. Kielen opiskelu, on oppinut latvia puhumaan sen verran, että selvii kaikista tavallaan arkisista tilanteista, niin kuin tyylin kaupassa käyminen, apteekissa asioiminen, kaikki tommoset. Sitten kun joku alkaa puhumaan mulle latvia, niin siitä mä en niin kuin ymmärrä yhtään mitään, koska se niiden puhe on tavallaan jotenkin niin nopeeta, että mä en tavallaan ehdi saamaan siitä kiinni. Mutta itse kyllä niin kuin tulen toimeen arkisissa tilanteissa. Elämä on sujunut muutenkin hyvin, kaikki ihmiset on ollut meitä kohtaan hemmetin mukavia, kaikki byrokratia, kaikki käytännön asiat, arkiset asiat, ei mitään ongelmaa yhtään missään. Et niin kuin tämän yhden vuoden perusteella mä oon ollut niin kuin tosi tyytyväinen, ei mulla ollut sen niin kuin kummempia kokemuksia siellä kuin että kaikki on jees. Ja mitäköhän muuta? Aade voi hyvin. Aade on siis meidän koiramme. Kun mentiin sinne vuosi sitten, hän oli vielä ihan pieni pentu, mutta nyt hänestä on kasvanut tommonen isokokoinen mötkö. Mutta hän on onnellinen ja me pidämme hänestä hyvää huolta ja hänen meininkinsä on hyvä. Sitten hyviä uutisia. Opinnot jatkuu Latviassa. Tosiaan kun muutettiin tonni, niin mullahan jäi opinnot Suomessa kesken, mutta nyt onnistuin pääsemään paikalliseen yliopistoon, eli psykologian opiskelu jatkuu. Huono uutinen on sitten se, että se jatkuu latvian kielellä, mikä on sitten semmoinen pieni tenkkapoon paikka, koska vaikka me tosiaan selviän arkisista tilanteista, niin ei mitään chanssiä, että mä ymmärrän niin kuin mitään tuommoista yliopisto-akateemista kielenkäyttöä, mutta tiedän kokemuksesta, että mä oon hyvä oppimaan kieliä ja muutenkin hyvä tekemään asioita, mistä mä en tiedä yhtään mitään, niin eiköhän se opiskelu tolleenkin lähde sujumaan. Ja jotenkinhan ihmiset aina kielen oppii, niin miksen minäkin oppisi. Että kyllä toi nyt aika paljon kuumottaa toi täysin vieraalla kielellä opiskelu, mutta eiköhän se siitä. Sitten tosiaan toi ulkomailla asuminen on tehnyt niin kuin mielenterveyden kannalta tosi hyvää. Koska mulla on tapana uupua. Mä oon siis semmonen ihminen, että aina kun mä vaikka täällä Suomessa mä oon menossa ja tekemässä koko aika niin paljon kaikkea, että on koko aika kiire ja jotenkin kalenteri täynnä hommia, että tavallaan ei oo kovin taitava pitämään huolta siitä omasta jaksamisesta. Ja sitten kun on tuolla ulkomailla kaukana kaikesta, ei voi lähteä minnekään vaikka olisi halua, koska ei kuitenkaan niin paljon ihmisiä tunne, niin siellä yksin oleminen, tai kotona yksin oleminen on siis tehnyt todella hyvää. Että on jotenkin sekä keho että mieli palautunut semmoiseen vähän energisempään moodiin, mikä on ollut todella jees. Ja mä oon pohjimmilta niitä niin tylsä kaveria, että niinku se, että mä saan istua kotona mun kumppanin ja mun koiraseurassa on vaan ihan hemmetin mukavaa. Et mä en tavallaan niinku kaipaakaan valtaosa-ajasta muuta. Et lähinnä niinku aika menee kotona töitä tehden ja silleen. Et yleisesti ottaen ei mitään valittamista, ulkomailla asuminen, hemmetin jees, suosittelen muillekin. Ja ei tässä muuta. Kesä menee nyt Suomessa ja sitten takaisin Latviaan. Semmosta. Kiitos, että katsoit tämän videon. Paljon tsemppiä sullekin kaikkiin sun meininkeihin. Muistakaa, että olette loistavia tyyppejä ja palaillaan pari viikon päästä sitten ihan kunnollisen vlogin parista. Suomi alkaa unohtua, kun puhuu muita kieliä. Alright, mut hei, tosiaan palaillaan. Moi!